Morjesta kaikille siitä ruudun toiselle puolelle. Tervetuloa seuraamaan Elonurkkaa. Hirttämättömät vuosimalleen 2022-2023. Niinpä niin, elämme nyt aikaa, kun melkein kaikesta voidaan tehdä elokuvia. Ja meikäläinen on nyt vähän semmoisena tulla tällä hetkellä, että mä olen vähän virittäytymässä illan peliin, koska suomalaisena tänään suoranainen kuoleman ottelu päästä jatkolle, ja mä olen merkinnytkin nyt sunnuntaille kalenterin merkinnän, että päästään viettämään torille mestaruusvoittoa, mutta sanotaan tässä vaiheessa näin, että whatever it happens. Okei. Okay. No nyt itse asiaan. Tämä mä tästä voisin sanoa. Mä tein Instagramiin tiivistetyn mielipiteen, jonka julkaisu päättyy myös meidän paikallisen leffateatterin Instagram-sivuille. Kiitos siitä. Ja kun on kyseessä sitä tämmöinen omakantainen kameran edessä tehtävä arvostelu, silloin meikäläinen saattaa antaa ihan paljonkin mielipidettä elokuvan sisällöstä, kun vaan pystyn. Tosin, kun tuossa alkupäästä iltapäivää eilen ennen leffaa katsoin tämän 71 vuoden valmistuneen Hirttämättömät, missä on mukana Loiri, Spede ja Simo. Sen katsominen oli aivan tikahduttoman hauska kokemus. Tosi kuitenkin on varmaan joitakin, jotka ovat eri mieltä, mutta tämä oli minulle niitä Spedeni kumppaneiden parhaimpia teoksia silloin aikoinaan. Ja jos puhutaan, niin top 5 listan puolta sieltä kannalta. No, siinäpä sitten lueskelin arvosteluja eri sivustoilta. Nyt ei ihan kaikki arvostu tätä elokuvaa, kuten Murropakettikin kieltäytyy arvostelmasta tätä elokuvaa. Ja rightfully so, koska se sivusto on mun mielestä ei ole mikään paras leffasivusto arvostelemaan elokuvia. Tai sivusto ylipäänsä arvostelemaan tätä elokuvia, koska jotenkin vaan tuntuu, että nekin on vaan niin semmosia nysviä, että they just don't care about movies. No sitten episodin Huhtila Jussin arvostelun luin, ja mä arvelin, että kyllä yksi tähti sieltä tippuu. Mut sitten Torvisen Pekka Hesarista on antanut Wikipedian mukaan 2 tähteä, mikä niin kuin on silleen, jotenkin siinä sitä leffassa oli hyvää. No niin, ja sitten meikäläisen mietteet. Oh god. Nyt. Joo. Tiedättekö sen fiiliksen, kun saavutte teatteriin? Olette kuulleet kaiken maailman arvostelut elokuvista. Ja ensi viikolla mulla on lähestulkoon, jos mulla oikeasti aikataulu pysyy koossa, mulla on 3 leffan kierros saman viikon aikana. Ja ne on peräkkäisinä päivinä. Mulla on suunnitelmissa mennä katsomaan Little Mermaid, tää remake siitä, Across the Spider-Verse ja 3 musketisoturia, mikä on tämä tuoreen musketisoturin versio tästä tunnetusta D'Artagnan teoksesta, vaan olisi vissiin kuitenkin se. Anyway. Ja kun saavut salille, istut siihen paikalle, mikä on sun lempipaikka, mulla on aina lempispotti aina siinä nurkassa, koska siinä vaitakin tuntuu olevan niin semmoinen kotoisemmin fiilis odottaa elokuvaa, ja mä näen melkein kaiken sitä kankaalta. Ja kun se hetki alkaa, kun projektori lähtee käyntimään, meillä näyttää preview seuraavista elokuvista, kun leffa itsessään alkaa, se kokemuksen aaltomylläkkä sen elokuvan keskellä muokkautuu semmoiseksi niin kuin montaasiksi palapeliksi ja semmoiseksi niin kuin seikkailuksi, mikä oikeasti voi tuntua niin kuin jo kaikisen ihmisen niin kuin mielessä ja niin kuin aivosopukossa oikeasti hyvin mielenkiintoista kokemukselta. Ja sitten kun poistutaan salista ja kuunnetaan mielipiteitä, joillekin se automaattisuus on, että tämä nousee vuoden parhaiten ehdolle. Tai että tämä oli hyvä elokuva, minä kyllä tykkäsin tästä näin. Tai että no ei se tullut mitään parasta viettä, mitä mä oon koskaan kuitenkaan halunnut, mutta kuitenkin mä viedän tämän pressi ihan kohtalaisesti. Kun tulee sanomaan suoraan, että no olipas paska elokuva. Että niin kuin nykypäivänä oikeasti voisi olla kiva lukea tai nähdä tai oikeasti kokea ihmisiä, jotka
antaa semmoisia suorempia mielipiteitä, mutta myöskin perustelee niin kuin mielipiteitä kautta elokuvia, että siellä on vaan semmoista niin sanottua lössölössöä tyyliä, niin kuin, että 45-55, että niin kuin... Mä haluaisin joskus lukea oikeastaan, että mulla on parempia mielipiteitä kuin vaan semmoisia, jotka niin kuin vaan suorastaan lyttää toisen mielipiteen. Niitäkin löytyy. With that said, tätä suuremmoista aasinsiltaa eteenpäin mennessä puhutaan tästä elokuvasta, koska I just don't like this movie. Tää oli oikeasti aika... Ei tää ollut huono, mutta silleen niinku, että... Paikoittelen ihan kepoisan hauska. Mutta sitten muutamissa kohtaa vaan niinku tuntui siltä, että mitä oikeasti André Alain ajatteli tätä elokuvaa tehdessä? Mä rupesin miettimään, kuka tämän oikeasti käsikirjoitti, kun tuossa niin... No Alain itse tietenkin. Ja tässä leffan... Mä en tehnyt tämmöistä niinku tyypillistä, että jotka niinku menee niinku elokuvasta eteenpäin niinku tyyli kertomaan, että elokuvasta voidaan ajatella. Mutta oh boy, oikeasti mihin suuntaan tämä leffa oikeasti koko ajan oli menossa. Ja mulla on tästä just semmoiset mielipiteet, mikä oikeasti varmaan ihmisten kohdalla on niinku semmoisessa vaiheessa, että you're wrong. Mutta oikeasti mä kyllä nauran tämän elokuvan tahdissa. Mutta tämä oli vaan niin outo. Et kun lukin näitä arvostelut yli niin Huhtalan ja Hesarin kautta ja sun muita, niin oli vähän semmoinen fiilingin tunne, että kun sä itse tavallisena tallainen menet katsomaan tämän lipun hintassa, mitä sä pystyt maksamaan, niin kun leffa alkoi ja kun leffa päättyi, mä olin ihan niin kuin semmoisella niin kuin mielenkiintoisella elämäntilassa sillä jälkeen, että mitä hittomaksi tästä leffasta voin sanoa teille? Koska tämä on vaan niin jumalaisen outo teos. Eli niin kuin kaikkinensa tässä on koko pohjatarina sama kuin alkuperäisessä versiossa. Eli yksinäinen ratsastaja ja tämän apuri Tonto löytävät Speedy Gonzalesin ja tämä niin kuin feikattu, eli Gonzalesin feikattu niin tämä etsintäkuulutus, niin saa niin kuin heidän huomionsa ja sitten ne lähtee kärräämään sitä niin kuin ympäri, sitten niin kuin tätä hiekka-erämaalta kohti tätä toista kaupunkia, mikä tämän niin kuin tavallisen mukaisesti tämän elokuvan kartan alkupäässä tuntuu olemaan sitten Riihimäestä Helsinkiin. Okei, okay. Ei siinä mitään. Tosi nimet on kuitenkin muutettu, koska on ollut peräinen versio. Anyway. Ja sitten kun tämä leffa alkaa, tämä niin kuin tyyliin yrittää niin kuin olla tämmöinen, jos niin kuin hybridimuotoisesti kerrotaan, vähän niin kuin Monty Python, mutta suomalaisittain. Eli tässä niin kuin ollaan niin kuin tyyliin jossain, niin kuin jossain 2020-luvulla periaatteessa. Ja kaikki niin kuin on tavallaan niin kuin viljeläinen teema, kaupungit, asusteet ja puheet sun muut ja kaikki niin kuin niin westernin ja kaikki näissä. Vähän niin kuin tyyli Mad Max, mutta dumb ways. Ja se pieni kaari tästä elokuvasta, mikä mulla oikeasti vaan niin kuin meni koko ajan niin kuin yli ymmärrykseen, että ollaanko tässä oikeasti tekemässä jotain ihan muunlaista elokuvaa? Koska mä ymmärrän kuitenkin Alenin pointin, että hän halusi muokata kuitenkin tämän vähän niin kuin ehkä tämän päivän versiolle vähän niin kuin ystävällisemmäksi, koska kuitenkaan me ei enää sallita tämmöisiä valkoihosten tekemiä versioita tämmöisistä alkuperämaa kansaa ihmisistä. Johnny Depp, mutta anyway kuitenkin, long reaches viittaus, mutta kuitenkin, mä veikkaan, että Alanin idea kuitenkin oli vähän tehdä tämmönen, vähän niin kuin tämmönen, mitä mä sanoisin, joku jostakin, joku elokuva viittaus, tämmönen, niin kuin, että tehdään tämmönen kepää komedia kesäajaksi ihmisille. Kyllä katsottavaksi kuitenkin, että tästä voisi olla iloa riittää kaikille. Ja idea oli ihan toteutuksellisesti ihan mielenkiintoinen varmaan, mutta the execution kuitenkin oli se, että elokuva säätiö on tehnyt edes pennin hyrrääkään tälle elokuvalle. Ja voi sanoa, että hyvä näin, koska annetaan tekijöiden tehdä nyt tämä näin ja oikeasti mä haluan niin puhua tästä leffasta, mitä mä haluaisin, mutta kun en tunnu siltä,
Mitäs se, jatketaan. Eli tosissaan, se mitä mä tästä elokuvasta voin teille kuitenkin ihan kertoa silleen, niin kuin ne rehellisellä mielipiteellä, on se, että mä veikkaan, että tässä tekee myös multi-tubettajat tekee video, mutta tulee varmaan sanomaan sanaa, mitä mäkin tulen tekemään. Mutta yksinkertaisesti tämän huonompaa komediaa en ole nähnyt pitkän aikaan kotimaisittain, missä oikeasti tuntuu olevan yritys ja luodetaankin tosi hauskaa, mutta se yritys vaan laskee niin pohjamutia myöten, että oikeasti pelkkä kohtaus, missä Aku Hirvenimi laulaa jumalattoman karsella autotunnella, oikeasti mulla ei edes palaa siinä vaiheessa niin kuin semmoinen määrä verisuonia aivosipukosta, että hellurei. Menee sanaakin sekaisin tätä tehdessä, mutta anyway. Okei. Joo. Elikkä tosissaan, niin näitä nää tätä... Tämä on tämmöinen teos, joka oikeasti vaan niin kuin menee niin kuin tämmöiselle normaalille katsojalle varmaan niin kuin paljon parempana iltapalan ruokana, mutta kriitikoiden mielipiteisiin kyllä uskon yhtäytyä tämän elokuvan kanssa. Ja niin kuin, okei, nyt mä menen nyt suoraan eteenpäin tämän leffan kanssa, koska oikeasti mä oikeasti koen näkeksi jotakin tästä sanottavaa, koska oikeasti tämä oli reissä sanottuna jotain semmoista, mikä niin kuin vaan tuntui niin kuin siltä, että mä en tiedä yhtään, mitä mä tästä voisin sanoa niin kuin kunnollisesti. Mutta mä voin kuitenkin sanoa yhden asian tähän elokuvaan liittyen, mikä oikeastaan oli hyvinkin positiivinen ilme siinä mielessä tämän elokuvan sisällä, että mä tavallaan nautin niistä hetkistä. Jos puhutaan nyt kuitenkin ihan näistä näyttelijähenkilöistä. Tässä on tasan kolme henkilöä, jotka pitää elokuvaa kasassa, eli Aku Hirvenimi, Oona Huchowski ja Andre Alén. Ja koko trion porukasta enemmän ääneen pääsee kukas muukaan kuin Aku Hirveniemi. Ja Aku Hirveniemi on semmoisia kotimaisia näyttelijöitä, joista oikeasti tykkää tai on tykkäämättä, tai sitten suoraan sanottuna joku vaan käytännössä katsoo näkee sen vaan Suomen ärsyttävimpänä ihmisenä. Janne Katajan lisäksi. Mutta anyway, niitä on kuitenkin, että on mielipiteitä, on niitä, jotka ajattelevat ihmisistä jotakin suoraan, tai sitten niitä, vaikka vaan niin kuin menevät jonnekin maikkarin tai tietyn suomalaiseen kommenttipalstan kentälle ja haukkuu jonkun ihmisestä, kun ennen kuin julkisuudessa, niin okei, mä en sano mitään. Koska oikeasti, mitä mä voisin itse sanoa suoraan Aku Hirvenimestä ihmisenä, on se, että vaikuttaa ihan mielenkiintoiselta tyypiltä. En ole tavannut tyyppiä ollenkaan elämäni aikana. Jos mä näkisin hänet varmaan paikan päällä, tervehtisinkö? Kyllä. Ottaisinko hänen kanssa selfien? En välttämättä, koska ne on kuitenkin ihmisiä itsessään, vaikka ne on kuitenkin kuuluisia nimeltään. Mutta kuitenkin Hirvidemmen versio tästä yksinäisestä ratsastajasta Lonely Riderista, jonka Loire teki aikoinaan 71 vuoden aikana, poikkeaa niin paljon siitä, mitä oikeasti Loiren versio oli. Loiren versio oli semmoinen mukamas sankarimainen kaveri, joka käytännössä katsoen sekoaa sen takia, koska ne ei saa mistään vettä. Okei. Alkuperäisen elokuvan pääsapuilla on just 71 vuodelta, se on just sitä, että Loiri haluaa vettä, koska niin. No anyway. Hirvenemmin versio käytännössä katsoen on lähestulkoon ainakin 75% elokuvan aikana äänessä. Hän käytännössä katsoen, minun mielestäni Andre Alén olisi voinut antaa aika Hirveniemellekin semmoisen niin sanotun hyvän niin semmoisen listauksen, että miten suoriutua tästä roolista, koska selkeästi Hirveniemi pyrkii olemaan uusi Loiri niin sanotusti. Ei voi kuitenkaan sanoa silleen, että hän haluaa viedä Loirin paikan, koska ei ole kuin ainoastaan yksi Vesama Tiloiri, hän on tällä hetkellä tuolla yläkerran niin komediaklubilla muiden komedioiden, koomikoiden ja taiteilijoiden seurassa, niin Aku Hirveniemen suoritus elokuvassa on joskus ihan hauska. Joskus hän toimii ihan hauskassa kohdissa, mutta se vaan tapahtuu random hetkinä. Ja se niin kuin nojaa just nimenomaan siihen tämä Hirveniemen suoritus, että se käytännössä katsoen yrittää liikaa.
että se liiallinen nauron tuominen elokuvan sisältöön oikeastaan niin kuin näkyy pelkästään vaan sen suorituksen sisällä. Esimerkkinä tämä, että hän on aikoinaan ollut tämmöinen kuuluisa laulajalegenda Diego de la Madonna, joka uskottavaisesti yrittää olla niin kuin laulajahenkinen tyyppi, ja se vetää semmoisella karsialla autotunnella pari kohtausta, ja mä olin niin kuin oikeasti, että just shut the hell up oikeasti. Ja, mutta muutoin yksinäinen ratsastajan niin sanottu ulkoinen olemus sisäisempään versioon tai niin kuin hahmotelmaan tuntuu niin irralliselta osalta kuin elokuvan yhteydessä, koska kun miettii kuitenkin 71 vuoden alkuperäisessä versiota, välttämättä ei kuitenkaan ihan kaikkien suosikelokuvia kuitenkaan löydy komedioistaan ylipäätänsä, mutta siinä kuitenkin on selkeä rakenne, missä Spede käytännössä katsoen antoi Simolle ja Veskulle vapaata aikaa oikeasti nauttia elokuvan teosta sisällöltään. Pluspuolisesti sillä, että Spede itse niin kuin tavallaan oli taustalla seuraamassa, kun Loiri ja Salminen käytännössä katsoen tekivät elokuvasta sen komedian, mikä niissä tänä päivänäkin on. Ja elokuvan ohjeistusissaan kaksittaisesti Spede ja Loiri, mutta Loirihan kuitenkin 2004 itse sanoi, että hän itse ohjasi suurimman osan elokuvasta. Ja sen myöskin näkee, koska tässä kuitenkin on semmoinen vaikutelma, että tämä on ainoa semmoinen Spede-leffa, missä näkee myöskin toisen tekijän jälkeen paljon paremmin. Ja Vesku oikeasti tekee tästä yksinäisen ratsastajan roolista oikeasti mieluisen, tosi hauskan ja tekee kaiken sen eteen, että hahmossa oikeasti on hyvää semmoista pientä syvyyttä, mutta myöskin oikein semmoista niin kuin viihdearvoa. Kun nyt taas mennään tähän Hirviniemen versioon, niin ei sitä oikeastaan löydy millään tavalla. Hirviniemi käytännössä katsoen niin kuin mölyää, mesoaa, huutelee ja käytännössä katsoen pyrkii kopioimaan Loirin manierismit. Muun muassa yhdessä kohtaa hän imitoikin Loiria, plus muun muassa sekin, että yksinänsä ratsastajan niin menneisyyteenkin mennä jostain kumman syystä ja kaikkea tämmöistä näin, niin just doesn't feel right niin sanotusti. Mutta parissa kohtaa mä kyllä vähän repesin, mutta ne oli vain tämmöisiä pieniä random momentteja. No sitten puhutaan vaikka Andre Alenista tällä hetkellä, koska mä haluan jättää Oonan myöhempään, koska mun mielestä Oona oli hyvä. Andre Alenin Tonto, tää oli semmonen hyvä. Koska Alenin aikaisemmin mä näin tässä Vareksen tämä Pimeyden tango-elokuvassa muistaakseni tosi pikku roolissa. Ja Andre tosissaan on sukua tälle Markku Alenille tämä kuuluisa rallikuski tai ralliautoilija, mikä tässä on kanssa oikea nimitys. Ja Alenin ohjaus on hyvin semmoinen, että hän hakee sekä että Mel Brooksia ja Monty Pythonia, mutta myöskin löytää sitten semmoista vähän spedemäistäkin kuvaa. Esim. Voin sanoa, että komediallisessa ohjauksen mielessä Alenilla oli muutama semmoinen osuma niin kuin tietyissä hetkissä. Ja, mutta hyvin paljon tästä elokuvasta huomaa, miten tekijällä oikeasti löytyy rakkautta muihinkin komedian niin kuin, ja komedian ja huumorin valtaajia, kuten just niin kuin sanottu Mel Brooks, Monty Python, mutta myös Kummeli ja totta kai Spede, ja sitten ehkä hitusen omia suosikkeja niin kuin vuosien varata varmaankin. Mutta niin kuin tyyliin leffa alkuteksteissähän on näiden tekijöiden nimet, ja jos kuka tietää Kummeli, että nämä elokuvat, mikä ne teki tätä sarjaa varten, kuten Murtovarkat ja Los Burgos, vai mikä tässä olikaan, ja Ilsburgos, ja Duo Tremolo, ja Survivors, sun muut, niin sieltä löytyi näiden tekijöiden nimet niin tyyliin noissa niin englanninkielisissä nimissä, kuten Jim Callahan ja sun muut, niin, niin tässäkin niin samalla tavalla teemalla mentiin alkutekstien aikana näiden nimien kanssa, ja mun silmä seurasi vaan näiden tekijöiden nimiä, kun samaan aikaan kuin Hirviniemi mä lisää taustalla. Mä okei, kiva homma. Tähän tää elokuva meneekin ihan reippaasti. Mut kuitenkin niin, palatakseni Andre Alenin tosissaan, niin
Alenin tontoon tosissaan on muokattu nykypäivälle ystävällisemmäksi perheeksi. Voin sanoa, että hyvä näin, koska on kuitenkin kukaan ei olisi voinut tykätä siitä, jos Alenin olisi ollut semmoinen käytännössä katsoen plankattu versio tämmöistä valkoisesta miestä, joka näyttelee inkkaria. Uli uli. Anyway, Alenin tosissaan versiosta löytyy aika paljon semmoista sympatiaa. Se ei ole yhtä lailla samanlaisessa kopaisuutta hänellä ja Virneemällä niin kuin kahdenkeskisesti. Ja parissa kohtaa Alenin tontu oikeasti, toi mulle oikeasti tämmöset niin kuin aidot nauron niin kuin repeilys, just niin kuin tyyliin se ola Coca-Cola ja kaikki sun muuta se vedenhakureissa. Se oli oikeasti hyvin luotu kohta, siitä mä tykkäsin. Siinä oli hieno El Cameo yhdessä suomalaisesta näyttelijästä, Vautsi. Hänkin saatiin mukaan leffaan, mutta if your body is your body. Ja kuitenkin niinku Alen niinku tavallaan pitää niinku omaa niinku paikkansa leffan aikana, eikä se lähde mukaan siihen hölmöilyyn ihan turhaan päin kuitenkaan. Ja sitten puhutaan Oonasta, eli Oona Huchavski. Mä en ole koskaan nähnyt tätä naisnäyttelijää missään sarjassa, saatikka elokuvassa, koska minä en sarjaa, minä en telkkarepaa seuraa paitsi M-kisojen joskus Putouksen takia. Mutta tämä oli ainoa elokuvan rooli, mistä mä tykkäsin aivan aika paljonkin. Koska Oona ei ollut semmoinen, Oona oli semmoinen normaali hahmo elokuvan aikana ja hän ei lähtenyt tähän sekoiluun millään tavalla mukaan. Ja mä veikkaan, että hänestä oli mukava nähdä, kuinka nämä kaksi muuta tekijää niin kuin löivät yhteen sitä komediaa niin kuin itsessään tähän elokuvan sisältöön. Mielenkiintoisena juttuna voin sanoa sen, että mistä tämä niin sanottu muutos, että Speedy Gonzales on tässä elokuvassa nainen, on varmaankin ihan senkin taas tehty, että tuodaan nyt vähän jotain uuttakin tähän samaan alkuperäiseen versioon. Ja tuossa elokuvan alussa nähdäänkin, että kuka tämä Speedy Gonzalesin, eli Violan alkuperäisen niin sanottu osuus tässä elokuvan alkupäässä oli, että mistä hän on tullut ja minkä takia hän luoi tämmöisen Speedy Gonzales-systeemin ja sun muuta. Mutta sitten kun rungosta puhutaan, suukkot samalla tavalla elokuva menee kohtauksesta kohtaukseen, ennen kohtaa ihmisiä sun muuta. Mutta sitten tulee asioita, mistä mä haluaisin puhua ihan pikkurikkisin, koska se on oikeasti kiinnostus löytyy nähdä tämä leffa niin kuin tyylin kankalta. Olkaa varovaisia sen varassa, mitä mä sanon tästä elokuvan sisällöstä tällä hetkellä, koska pientä spoileri. Okei, tämä elokuva on sijoittu jollakin tyyliin hyvin vähäisen tulevaisuuskuvion meistä ihmisistä. Ja tässä on viittauksia niin kuin tyyliin sanallisesti ja dialogisesti niin kuin liittyen tuon Suomen tulevaisuuteen ja menneisyyteen sun muuta. Esimerkiksi kohtaus, missä Hirviniemi ratsastaja löytää tämän muinaisen artefaktin, mikä on siis tämmöinen puhelinsysteemi, millä niin kuin ihmiset tekee selfieitä. Niin totta kai se oli vähän semmoinen, niin kuin, että that's a very lazy writing. Mutta sitten jostain kumman syystä tämä elokuva tekee semmoisen käännöksen, mikä niin kuin tuntuu vähän siltä, että anteeksi mitä oikeasti. Ja mä ymmärrän Alenin varmaan tarkoituksen tehdä tästä mahdollisimman niin kuin erikoinen komedia. Mutta randomien mainoskatkojen työntäminen elokuvan sisälle ei vaan tuntunut ihan koherentilta idealta. Mutta yhden asian kuitenkin voin sanoa niistä mainoksista. Autenttisen tuntuisia. Mutta ei kuitenkaan mitään Tropic Thunderin vertoisia. No sitten, jos vaikkapa niin kuin otetaan esimerkkinä sekin, että miten tähän elokuvaan pyritään, on pyritty luomaan tämmöinen sävy, että se päättyy vähän niin kuin eri tavalla kuin alkuperäisversio. Ja tämä tavallaan kyllä päättyy eri tavalla, mutta sitten siihen tulee semmoinen niin sanottu pakollinen what next-systeemi. Niin kuin, no spoilers for that one. So obvious. Mutta enempiä sanomatta tämän elokuvan sisältöön, niin
Tässä on kamiorooleja tutulta, niin tutulta ihmiseltä, joista muutama ihan tekee hauskaa läppää muiden kesken, mutta tämä tuntuu vaan niin jumalattoman niin kuin epätarkata työtä. Yli parikymmentä vuotta Alen tätä elokuvaa kehitteli ja sai siunauksen Pirre Pasasen kautta, se on muuta, ja sai yhteistyökomppaneita, Lidl tietenkin, mutta tässä vaan semmoinen, että tästä näkee, että tämän elokuvan sisällä tekijällä on varmasti ollut mukavaa tehdä tätä elokuvaa. Alenin ohjauksestakin näkee, että hän haluaa yrittää jotain uutta. Tämä on kuitenkin hänen esikosohjaus ja voi sanoa, että toivon mukaan seuraava olisi paljon parempi elokuva. Mutta se, että mihin tämä elokuva niin sanotusti vääntäytyy liikaa mun mielestä, on just tämä Hirviniemen suoritus. Ja kun katsoo leffan julistetta, niin kuka on elokuvan keskiössä julisteessa, jep, Apu Hirviniemi, kuten äsken katsoinkin. Eli jos tyyli niin kuin nämä ajatellaan, niin joka ikinen näistä kolmesta näyttelijästä, eli Husowski ja Hirviniemi ja Alen, niin kaikki tekevät kuitenkin ihan omaa työnsä tietenkin, mutta näistä ei paista samanlaista energiaa, mitä Spede Simon ja Vesku teki silloin aikoinaan. Ja toki se varmaan johtautuu siitä, koska kummatkin elokuvat on toisistaan hyvin, hyvin vanhoja niin kuin verrattuna siihen, niin kuin siinä ikäkappia löytyy, mutta se, mikä tähän elokuvaan niin pahasti kompastuu, se mitä alkuperäisessä oli, oli se, että miten alkuperäisessä versiossa, totta kai ne tuntee toisensa, ne tekijät on tunteneet toisensa monta monta vuotta, ja niillä oikeasti kemia pelaa aivan valtavasti yhteen. Niin tässä uudessa versiossa vaan niin kuin ei ole semmoista samanlaista skismaa näiden näyttelijöiden kanssa. Esimerkkinä se, että kun ehkä muutamassa kohtaa niin oli semmoista, niin kuin, että okei, niillä on ollut mukava tehdä tätä elokuvaa, mutta hahmollisesti tämä on niin etäistä näiden toimintaa. Ja okei, on Husowski, joka on ehkä elokuvan paras puoli, tekee oikeasti hyvää työtä loppupeleissä mun mielestä. Tämä oli vaan mun mielipide, kun en mä kuitenkaan halua lähteä sanomaan, että muu olisi väärässä. Mutta jo tyyli niin kuin Andrea Ale kuitenkin suorittaa oma osuutensa semmoisella kepeällä ja niin kuin rauhallisemmalla suorituksella, mitä Hirviniemi tekee. Kun taas palataan sitä Hirviniemeen tästä sitten tähän aasinsiltaan myöten, niin Hirviniemi vaan niin kuin tuntuu olevan niin kuin elokuvan tähti. Ja vaikka se voisikin näin luokitella, niin mikä oli alkuperäisen elokuvan tähti? Ei Loiri, ei Salminen, ei Spede, vaan kaikki kolme. Niin kaikki kolme hitsasi niin hyvin yhteen kaikissa kohtauksissa. Muutamissa kohtaan suorastaan huomaa, että Spede oikeasti repee Loirin suoritukselle. Ja sitten myöskin se, että se omistautuminen näiden hahmojen sisältöön, niin kun, että ne pystyy luomaan tämmöisiä niin kun, koomisesti uskottavia hölmöläishahmoja sen elokuvan sisälle, niin sitä ei näy tässä oikein niin paljon. Koska idea siitä, että miten tämä elokuva oikeasti muokkautuu tämmöiseksi niin kuin ihan toisenlaisen elokuvan oikeasti voisi kuvitella tästä näkemän, koska silloin kun tämä ilmoitettiin, niin mä olin hyvin niin kuin hämiläinen itsenikin kanssa, että minkä takia tästä tehdään uusi versio tästä alkuperäisestä versiosta, koska se on niin loistava elokuva. Niin on vaikka, että olen kuitenkin ajattelin siinä vaiheessa yli 20 vuoden aikana, että tästä kyllä voi saada jotain tehtyä. Jotain semmoista, mikä niin kuin voisi olla niin uniikkia kotimaisen komedian rinnalla. Ja kun meillä on kuitenkin ollut nämä luokkikset, sun muut tämmöiset elokuvat, mitä on Suomessa tehty viime aikoina, niin kannataan niin kuin vanhaa elokuvista, sieltä löytyy Speden komedioita, Kummelit, Summut, Eemeli, Pekka Puupää, niitä on näitä suomalaisia komedioita on tehty vuosien varrella. Niin jostain kumman syystä tämän päivän komedia ei ihan kaikki näissä toimi mulle kyllä itsessään mitenkään kotimaisittain. Jotkut toimii, jotkut ei, whatever. Mutta se, tämä leffan sisältö on vaan niin omituista. Että jossain kohtaa mä kyllä nauroin, mutta sitten jossain kohtaa niin vaan tuntui siltä, että mitä oikeasti tästä voisi ajatella. Ja minun lisäksi koko leffassa oli paikan päällä vain 4 ihmistä. Se oli meidän iso sali, missä tätä elokuvaa näytettiin. Ja jos hirveän tekijät näkee tämän videon, niin teette hyvää työtä oikeasti näyttämällä elokuvia. Ja on hieno oikeasti kuunnella hienoista äänentoistojen kautta näitä elokuvia.
Mutta tämmöinen elokuva olisi voinut kuitenkin näyttää pikkusalissa ehkä paljon paremmin, koska tämä on kuitenkin semmoinen elokuva, mikä enemmän nostaa, ehkä enemmän saavuttaa paremman rajan tämmöisellä pikkusaleissa kuitenkin, koska tämä on kuitenkin kotimainen elokuva ja toki kotimainen elokuva vetää, mutta tota noin niin, tässä oli vaan niinku semmoinen koko ajan semmoinen fiilis, että niinku tämä vaan ei kannan loppuun asti. Ja se ei johdu nimenomaan siitä, mitä Allen teki käsikirjoituksen suhteen niin kuin muokkaamalla tätä niin kuin mahdollisimman niin kuin, tota, niin kuin, erilaisempaan suuntaan. Et ideoita kuitenkin näkyy olevan oikeasti just nämä mainoskatkot ja viittaukset, niin kuin täällä tapahtuu tulevaisuuden Suomessa ja sun muuta. Ja oikeasti hienoa maailman kuvasta vähän väliä oikeasti muutamissa kohtaa, niin kuin, että ainakin siihen on löytynyt salma oikeasti, että let's shut this shit the way it's supposed to be. Ja koominenkin kuvaus koomisen ajoituksen kohdalla, joskus ihan toimiva pala. Mutta se sisällön rakenne romuttuu ihan siinä keskivaiheella. Ja se on se suurin ongelma tämän leffan sisällä, tämä keskiö, koska mä viittasin mun Instagram-arvostelussa tätä elokuvaa The Roomiin. Tämä The Tommy Wise on klassinen The Room-elokuva, mikä olisi oikeasti voinut olla Oscar-voittaja, mutta Tommy ajatteli vähän liikaa omalla egollaan siinä vaiheessa. Kun taasen tässä leffassa on just semmoinen hyvä idea, siinä sisällä on niinku idea, se idea löytyy sieltä jostain, mutta sitä kun pitää niin kaivaa sieltä sitten niin kuin tämänkin arvion keskellä, että mikä se idea tämä leffa sisällä oli, luoda mahdollisimman hyvää uusperäisyä alkuperäisestä, vai luoda joku tosi uniikki kotimainen komedia, vai sitten se, että kunnioittaa alkuperäistä luomalla sijoitaan uutta särmää sisälle. I don't know what was the idea. Mutta mä en kuitenkaan ole sanomassa tämän mielipiteiden kanssa Alenille, että älä tee enempää elokuvia, vaan oikeasti jatka. Tästä voisi oikeasti tulla jotakin mielenkiintoista seuraavasta projektista. Kunhan se on vaan mielenkiintoinen projekti, sä saat tukea siitä SCN kautta, ja myöskin se, että SCN kautta, mutta myöskin se, että sulla löytyy semmoinen hyvä klikki näiden muiden näyttelijöiden kanssa siihen elokuvan sisältöön. Tää oli hyvä semmoinen niin sanottu alkupään pohjateos, niin kuin sille, että tästä voisi lähteä jotakin tekemään niin kuin menestyksellisesti vaikka ohjaajana, mutta olisi hyvä, että seuraavaan projektiin sä löydät semmoisen hyvän kumppanin tai kaksi käsikirjoittamaan tätä elokuvaa, mutta myöskin se, että sä löydät semmoisen porukan, joka oikeasti missä on semmoinen samalla skismaa, ja myöskin silleen, että tämä on semmoinen, tämä uusi elokuva on semmoinen mahdollisimman niin kuin enempi niin kuin sinun oman näköisesi, niin kuin mitä sä itse tykkään niin komedian rinnalta. Olen bamlannut tätä arvostelua nyt pidemmän aikaa. Joten katsotaan noin niin. Annetaan viimeinen arvosana. Eli elokuva saa 3,50 meikäläisen puhaltimen kautta. Että ei tämä tosissaan ollut mitenkään niin kuin mitään tuskaa, mutta jos oikeastaan riittää aikaa, rahaa ja mahdollisuuksia ja jaksamista sun muuta, niin kyllä mä tätä voin ihan semmosena ehtaran kalkkuna vaikka suositella, koska kuitenkin suomalaisia kalkkunaelokuvia on niin hyvin vähän, kuten ne Karvat ja Visamäkisen klassikot, mutta tämä oli kyllä vähän semmoinen teos, niin kuin, että en mä kuitenkaan tälle mitään kalkkunut arvoa kuitenkaan voisi myöntää edes tulevaisuudessa 10 vuoden jälkeenkään, mutta on tämä kuitenkin aika lähellä samanlaista niin kuin virtaa, mitä niin kuin tarjosi tämmöiset niin kuin klassikot, niin kuin, tämmöiset vaikka niin kuin klassikot, niin kuin Karvat ja Mäkisen yön saalista ja sun muut, mutta niissä kuitenkin elokuvissa näkee, että ne on hyvin vanhoja elokuvia itsessään, mutta Visa Mäkisellä niin kuin mitä minä haluan arvostaa tässä vaiheessa häntä, niin on se, että hän halusi tehdä 5 elokuvia, ja ne on viihteellisiä, vaikka ne on kaikki ihan hyviä, mutta tämä on vaan semmoinen, tämä hirttämättömyys, että oli vaan jotenkin niin, jotakin semmoista, mikä niin kuin
vaan olisi voinut olla niin kuin arvokkaastikin, ihan hauskakin elokuvaa. Ja kyllä mä nauran tämän parissa, mutta en paljon. Eli se on melkeinpä meikäläisen lyhyempi arvostelu, mitä mä tästä elokuvasta voisin sanoa. Se on outo, ok, hauska, mutta se ei vaan tunnu niin hauskalta, vaikka tämä ehkä olisikin voinut olla paljon hauskempi. Tai jotain sinne päin. Et niin kuin, en minä kuitenkaan omasta mielestäni heittänyt 12 euroa hukkaan tämän lipun hintaan, jotenkaan jokainen elokuva, mitä on, kaikki menee katsomaan sen, millä mielellä menee katsomaan, mutta en mä kuitenkaan itsekään toivo ihan kaikista elokuvista mestariteosta. Jokainen elokuva, mikä on mullekin kantautuu kankaan kautta silmäpareihin, niin mä annan se, mitä mä pystyn sanomaan elokuvasta, ja se on minun mielipiteeni, ja mä haluan pitää sen, ja minä haluan pitää sen minun mielipiteeni, että ei mitään muuta. Ettäpä semmoista, mutta nyt taas pallo teille. Saitteko kiinni, jos sait, hyvä. Mikä on teidän suosikki Spede Pasasen komedia? Ja sitten vaikka, että mikä on teidän suosikki suomalaisista kotimaisista komedioista? Whatever. Ja viimeisempänä vaikka tämmönen, että no tää on vähän tämmönen niinku, että don't even ask juttumaan, mutta mä kuitenkin ehdotan, että mistä Spede-elokuvasta tai vaikka Erri Kokkosen ohjelmasta Spede-elokuvasta voisi saada hyvän jatko-osan. Eli ei mitään remakea, vaan niin kuin jatko-osan. Ja mulla kävi yksi mielessä, mutta mä en kuitenkaan vähän juonta keksinyt sille, mutta Liaison keikka, sillä voisi saada hyvän jatko-osan. Ei mulla muuta. Eli katsotaan noin, niin seuraavan kerran kanavalla kannattaakin pysyä, koska tämän viikon sunnuntaina, jos hyvin käy, minä tai lauantaina tai perjantaina jompikumpi päivä, minä arvostelin kaksi tulevan elokuvan liittyvää aikaisempaa elokuvaa. Eli minä arvostelin Pienen merenidon vuodelta 1989 ja sitten Spider-Man Into the Spider-Verse -elokuvaan, mikä tulee sitten ensi viikon torstaina, eli kesäkuun ensimmäinen päivä tänne Koskellekin. Jos lasken oikein tuon kuukauden. Ei mulla sen kummosempia. Jos kiinnostaa näillä hirttämättömät, tämä uusi versio, menkää vaan. Mutta en mä kuitenkaan lupaile mitään ihan parasta kokemusta, mutta jos haluaa kuitenkin hyvän suorituksen leffa-aikana, siis leffan sisällä nähdä kahdesta kertaa kaksi, niin Onna Husavski ja Andre Ale ovat omissa rooleissaan ihan niitä parhaimman pään puolelta se koelokuvan sisällössä. Joten ei mulla muuta kuin toronnoa ja nähdään sitten seuraavan kerran Pienen merenidon yhteydessä. Ei mulla muuta. Adios.